Se on kuulkaa sillä tavalla, että Elon Musk on ostamassa Manu. No ei sentään. Tänään sai herätä tänään keskiviikkona ihanaan some showhun, missä Elon Musk oli twiitannut viime vuonna, että hän aikoo ostaa Manchester Unitedin ja olkaa hyvät. No, mitä kaikki Suomi-mediakaan ei teille kerro, niin seuraava twiitti noin minuutin päästä oli, että ei hän nyt tosissaan ollut, että hän vitsaili vaan. Jonka jälkeen hän taas laittoi, että toisaalta, jos hän ostaisi jonkun urheiluseuran, niin se olisi Manu, koska se on hänen lempiseura nuorena, mutta ei Elon Musk nyt tämmöistä seuraa ole valitettavasti ostamassa. Meinas kaikki unelmat ja toiveet kerta heitolla toteutua, kun heräs keskiviikkoaamuun. Mutta ei kuitenkaan. Vihdoin on aika Manu ennakkovideon, tai mitä minä odotan Manulta tällä kaudella video. Tässä videossa käydään läpi 3 asiaa tälle kaudelle. Ekana käydään läpi noin 2 ekaa peliä, sekä mahdollisesti muutama tuleva peli. Eli Brighton sekä Brentford katastrofit käydään läpi ja katsotaan kenen vikaa ne tappiot oli. Sitten käydään läpi vähän kokoonpanoa ja viimeisenä käydään läpi mitä mä oikeesti ootan tältä kaudelta. Ne jotka on kattonut Valioliiga ennustevideon tietää suurin piirtein mihin mä Manun törkkään tämän kauden päätteeksi, mutta käydään siinä läpi myös kapit ja Eurooppa-liigat ja YMS. Joten eiköhän mennä asiaan. Manulla siis katastrofaalinen kauden aloitus. Ensimmäinen kerta sitten 100 vuoteen, kun Manun uusi manageri häviää 2 ensimmäistä Englannin pääsarjamatsia. Ketä näistä matseista on sitten syyttäminen? Eka matsi Brightonia vastaan 2-1 ja sitten Brentfordia vastaan 4-0 vieraissa turpaan. No mulla on 4 asiaa, ketä näistä matseista on syyttäminen ja ketä meidän tulisi näistä matseista syyttää. Joten mennään. Ykkösenä totta kai vastustaja on ollut erittäin hyvä. Mä en halua ottaa vastustajalta mitään pois. Mä haluan mennä sen taakse, että Manu on ollut huono. Brighton on aina vaikea vastustaja. Graham Potterin Brighton ei koskaan ole helppo. Ei ollut nytkään. Veikkaan, että siitä pelistä olisi tullut parempi tulos, jos heti matsin alku olisi aloitettu selvällä kärjellä, eikä sille, että Eriksen pelaa siinä kärjessä, koska siinä ekalla puolella ei ole mitään järkeä. Mutta että Brighton oli hyvä, Brighton on aina hyvä. Ja en halua heitä ottaa mitään pois. Brentford myös, Brentford oiten kotiläksynsä, iski sinne, missä Manulla oli vaikeeta. Sai ehkä ekan maalin vähän ilmaiseksi, tokankin maalin, mutta toka maali taas hyvä osoitus korkeasta prässistä, kovasta prässistä. Sitten oli klassista Brentfordia, eli erikoistilanne maalia YMS. Joten vastustajat pelasivat todella hyvin. En nyt sano, että ovat todella hyviä. Brentford mun mielestä edelleenkin on joukko, joka taistelee sarjapaikastaan tämän kauden päätteeksi. Ja Brighton taistelee sijoista päästäkseen 10 parhaan joukkoon, mutta pelasi erittäin hyvin. Joten en halua siitä ottaa näiltä vastustajilta mitään pois. Toinen, ketä me voimme tästä kaikesta syyttää, on ne pelaajat, jotka siellä kentällä oli. Eihän kukaan muu niitä pelejä häviä kuin ne, jotka siellä kentällä on. 11 pelaajaa, siihen lähdetään vähän vaihtopelaajia, niin ei sinällään niin kuin helppo on katsoa, että ketä voi syyttää, kun katsoa, että ketä oli kentällä. Myös mun mielestä hyvä esimerkki Brentford-pelistä. Valioliigassa aina lasketaan tai saadaan dataa niin paljon, niin nähdään paljonko joukkueet on juossut. Manun pelaajat oli juossut yhteensä, olisiko ne juossut jonkun 90 kilometriä siinä pelissä. Brentfordin samainen luku 105 kilometriä. Ja se on ihan järkyttävä ero, 15 kilometrin juoksuero. Spurttien määrä oli mun mielestä joku parikymmentä spurttia enemmän Brentfordin pelaajilla kuin Manun pelaajilla. Joten kyllä se pelaajien tahtotasokin siellä kentällä kertoo, että kuka nämä ottelut voittaa sitten lopulta. Mun mielestä Manun pelaajista kovinkaan moni
ei ollut sitä Bolson-osastoa ottanut Brentford-peliin varsinkaan mukaan, ja kauhean näköistähän se oli, joten heitä on syyttäminen siitä pelistä. Ja vaikka, jos puhutaan vaikka tästä Brentford-pelistä enemmän, niin kyllä mä väitän, että vaikka Brentford ei olisi 4 maalia tehnyt, jos ne ei olisi onnistunut vaikka yhdessäkään maalissa tekemään, niin todennäköisesti Manukaan ei olisi tehnyt yhtään maalia. Siinä oli yksi Eriksenin puskupoksissa niin kuin vaarainen maalintekopaikka Manulla. Että kyllä halutonta oli äijien pelaaminen, ja heitä on tästä isosti syyttäminen. Sitten me voidaan ottaa tarkasteluun kolmantena syyllisenä tähän kaikkeen, niin uuden managerin Ten Hagin. Uudelle managerille pitää antaa aikaa, vaikka nyt joku historiallisesti huonosti lähtenyt Manu-ura onkin. Aikaa pitää antaa, pitää muistaa, että kaveri ei ole saanut pelaajia, mitä hän on halunnut joukkueeseen. Hän ei ole pystynyt pelaamaan sitä pelityyliä, mitä hän haluaisi, koska hän ei ole saanut pelaajia, mitä hän haluaisi. Mutta sitten taas mun mielestä Sky Sportilla oli hyvä. Katsoin sen ennen peliä olleen lähetyksen, eli milloin heillä alkaa noin tuntia ennen lähetyspeliä, niin siinä näytettiin kokoonpanot, ja Gary Neville oli heti, että et sä voi lähteä Brentfordia vastaan niin kuin lyhyellä miehistöllä, niin kuin pituudeltaan lyhyellä. Brentford on isokokoinen joukkue, Manu päätti lähteä Fredillä, Martinezilla, YMS, että jos sä haluat käyttää McFrediä, niin kun, tai joudut käyttämään McFrediä, niin Brentfordia vastaan sun pitäisi käyttää McTomineita. Ja vaikka nyt Martinez pitää pelata sisään, mutta Brentfordia vastaan sun pitäisi ottaa siihen joku pidempi kaveri paikalle. Eli muun muassa Varane tai Lindelöf. Joten siinä mielessä managerille pitää antaa myös näistä tuloksista. Brighton pelissäkin kyllähän se nyt näki ekalla puoliajalla jo puolen tunnin kohdalla, että ei tämä toimi. Ei hyökkäyspäähän saada mitään aikaiseksi. Olisiko pitänyt reagoida jo silloin? Nyt odotettiin puoliajalle, kun reagoitiin. Olisiko pitänyt reagoida jo 2-0 tilanteessa? Olisiko pitänyt reagoida Brentfordia vastaan jo 3-0 tilanteessa, 4-0 tilanteessa? Vaan odotettiin sinne puoliajalle. Mun mielestä 2-0 tilanteessa jo näki, että tietyt pelaajat ei niillä ole mitään annettavaa kentällä, niin pitäisikö vaihtaa jo? Me kuitenkin nyt Valioliigassa on 5 vaihtoa käytössä. Niin rohkeasti vaan vaihtoja. Jos Manulle joku ei halua pelata, niin pistäkää se penkille. Ei siinä sen kummempaa. Neljäs, ketä tästä tuloksista on tietyllä tapaa syyttäminen, on Manun omistajaporras sekä johtoporras. Ja Glazerit, siis vaikka tämä nyt voi jonkun korvaan kuulostaa hullulta ja naivilta, että kahteen peliin, mistä on saanut turpaa, missä on 11 pelaajaa kentällä vastaan 11 pelaajaa, niin syyttää omistajia. Mutta se, missä tilassa Manu on tällä hetkellä, niin siitä ei ole muuta syyttämistä kuin Glazereita ja omistajia. Se on vaan fakta. Sinne on nyt, mä en jaksa kuinka kauas mä menen noissa managereissa. Mennään nyt vaikka Murinho-aikaiseen, ei mennä Luis Van Gaalia ja Moisia läpi, mutta Murinho ei saanut niitä pelaajia, mitä halusi. Tuli ongelmia omistajien kanssa, sanoi silloin jo medialle, että yksi urani parhaimmista suorituksista oli Manun kanssa sijoittua sarjataulukossa kakkoseksi, koska se, mitä tuolla pinnan alla tapahtuu, niin on jotain ihan järkyttävää. No Murinho sai potkut. Sitten vaikka kuinka rakastankin Ole Gunnaria, se on mun lapsuuden yksi tämmöinen supersankari jopa, Babyface Assassin tuolta Norjasta, niin ei hänellä ollut mitään rahkeita tulla Manun peräsimään. Glazerit sai sinne semmoisen kaverin, joka totteli, joka hommasi niitä pelaajia, mitä Manun johto halusi. Yllättävänkin hyviä tuloksia Ole Gunnar sai siihen nähden aikaiseksi. Sitten sinne hommattiin
Ole Gunnar sai vihdoin potkut. Sinne hommattiin Ragnik, jonka piti tulla puoleksi vuodeksi manageriksi ja sen jälkeen konsulttihommiin just tuonne urheilutoimen johtajatehtäviin. Niin miettikää, että alle puolessa vuodessa seurajohdolla ja Ragnikilla, jolla olisi ihan maagiset suhteet joka suuntaan hommata pelaaja Manuun, niin meni niin pahasti sukset ristiin, että Ragnik lähti kesällä Sveitsin vai Itävallan valmentajaksi. Ja nyt jos mietitään, että kaikki olisi ollut hyvin, ei olisi suututettu jotain Ragnikia, niin sillä olisi niin paljon paremmat suhteet hommata pelaajia tuonne kuin nykyisillä sankareilla. Ja nyt siellä on sitten Ten Hag, joka sinne tuli. Käytiin pitkät keskustelut siitä, mitä Ten Hag sinne haluaa. No hänelle ei ole annettu oikeastaan mitään, mitä hän on sinne halunnut. Ja nyt ollaan sitten, no ei tässä nyt hirveän kauaa ole. 13 päivää, kun siirtoikkuna umpeutuu. Ja Ten Hag ei ole periaatteessa saanut ketään, jota hän haluaisi. Niin vaikeahan se on Ten Haginkaan pelata omaa futista, jos ei hän saa siihen oikeita pelaajia. Niin tästä syystä myös näissä kahdessa pelissä on syyttäminen Glazereita ja omistajia ja johtoporrasta. Näin, nyt on käyty nämä matsit läpi. Katsotaan, toivottavasti tuossa mun puheessa mitään järkeä. Sitten käydään vähän Manun kokoonpanoa läpi, millä Manu tähän kauteen lähtee. Tosiaan, en tiedä miksi Dean Henderson on tuolla edelleen, mutta periaatteessa hän tuohon porukkaan kuuluu. Eli lähdetään maalivaheista. De Gea, Tom Heaton on Manussa. Dean Henderson Nottingham Forestissa lainalla tällä hetkellä. Pelasi huikean pelin West Hamia vastaan muun muassa tuossa. Ja kritisoikin tuossa lähdettyään Manusta, että vuosi meni viime kaudella hukkaa omasta urastaan, kun joutui De Gean kakkosena Manussa olemaan. Siitä ei mun mielestä ihan hirveästi voi ketään syyttää. De Gea oli viime kaudella niin hyvä, että ja Dean Henderson sai niitä muutamia mahdollisuuksia, mitä hän ei pystynyt ihan hirveän hyvin lunastamaan. Tosin ei voida ihan yhden, kahden, kolmen pelin perusteella tuomitakaan äijää, että aikaa pitää antaa. De Gea oli viime kauden niin hyvä, ettei Dean Henderson ei valitettavasti voinut. Mä olen erittäin tyytyväinen siihen, ettei äijää myyty pois. Nyt varsinkin tämä katastrofi, mitä kävi Brentford-pelissä. Ja se me kaikki ollaan tiedetty pitkään, David De Gea ei osaa jalalla pelaa ollenkaan. Ja Ten Hagin saapumisen jälkeen en ollut varma, että miten Ten Hag peluttaa maalivahtiosastoa, että tarviiko siellä olla jalalla osaava maalivahti. Mutta kyllä se mun mielestä De Gea loppuu tähän vuoteen soppari, tähän kauteen. En ole ihan varma, onko vielä pieni vuosi siellä lisää, mutta musta jotenkin tuntuu, että nyt pelataan De Gean viimeistä kautta ykkösmaalivahtina. Ja Dean Henderson astuu ensi kaudella sisään. Mutta saa nähdä. Mutta maalivahtiosastoon mä oon kuitenkin ihan suht tyytyväinen, vaikkakin siinä on omat ongelmansa tuossa De Geassa, kun hän ei osaa jalalla pelata. Mutta torjujana, no nyt on vaikea sanoa Brentford-pelin jälkeen, mutta torjujana yksi maailman parhaita. Joten maalivahtiosasto on sinällään Manulla kunnossa, enkä siihen nyt haluaisi sillä lailla lähteä tökkimään. Kunhan Dean Hendersonia ei vaan myydä pois, vaan mainitaan pojan ensi kaudella sitten. Siinä meillä on Manun puolustusosasto. Näyttääkö varmalta ja lupaavalta ja ihanalta? Lindelof Bailly. Phil Jonesista ei edelleenkään ole päästy eroon. Harry Maguire, Lisardo Martinez, Tyrell Malasia, Martinez ja Malasia tosiaan uudet hankinnat ja tulokkaat. Varaan Dalot, Shaw, Telles lähti Sevillaan, Bissaka ja Williamsistakin haluttaisiin eroon. Jos mä saisin päättää, niin Jones, Bailly, vaikka mä siitä tykkäänkin ja se on aina suht hyvä, kun hän pelaa, niin ei me sillä mitään tehdä ja turhaa vie vaan palkkoja tuolla
puolustuksessa. Niin harvoin hän pelaa ja niin harvoin hän on kunnossa, että bye Jones, bye bye. Niille ei tehdä mitään. Diego Dalot tai Aaron Van Bissakasta toisesta pitäisi päästä eroon. Te Alex Tellesistä päästiin eroon. Ja Brandon Williamsista pitäisi päästä. Siinäpä nyt oikeastaan pähkinänkuoressa. Mut joo, Tyrell Malasia vasemmalle. Luke Shaw on ollut niin surkea näissä ekoispeleissä, että Malasia toivottavasti pelaa Liverpoolia vastaan. En pysty sanomaan, että onko hän mikään rainmaker, mutta tota, pitää saada enemmän näkyvyyttä kaverille. Ja oikea puolustaja me tarvitaan jossain vaiheessa. Kyllä varmaan tammikuun asti pärjätään Diego Dalotilla ja Arvan Pissakalla. Manulla on tärkeimpiä kohtia tota, kokoonpanossa, mitkä pitää täyttää ennen, että oikea laita puolustajan paikkaa. Brandon Williams on semmonen kaveri, joka tota, ei mun mielestä niin kuin, hänellä ei riitä Manun avaukseen, mutta hänellä olisi varmaan semmoista tahtotasoa ja tahtoa olla ykkösjoukkueen mukana ja taistella peliajasta, joten sen puolesta voisin niin kuin taisteluilmeen takia antaa Brandon Williamsille vaikka jonkun pelin chanssin näyttää, koska mitä hänen haasteluja on kattonut YMS, niin tota, kaveri haluaisi sinne pelaamaan. Ja siellä tällä hetkellä nyt kaksi peliä kattoneena tätä kautta, Brighton ja tota, Brentford-peli, niin ei ole hirveästi haluja ollut tietyillä pelaajilla pelata, niin Brandon Williamsia voisi siinä mielessä vähän testata. Täältä näyttää Manun keskikenttä. On muuten ehkä yksi valioliigan surkeimmista keskikentistä, mitä me löydetään. Siis voi hyvänen aika. Amadinkin mä ehkä nostasin, että hän nyt ei ole niin keskikenttä mun mielestä. Ja tästä vielä James Garner, joka on niin kuin joukkueen ainoa selvä CDM. Nosti viime kaudella Nottinghamin, pelasi joka matsissa käytännössä. Ja nyt hänet toissapäivänä ilmoitettiin, että kaveri olisi ehkä myynnissä. Niin mä en vittu käsitä. Scott McTominay ei ole valioliigatasoinen jalkapalloilija, sori vaan. Fred on valioliigatasoinen jalkapalloilija, mutta ei CDM. Fredin pitäisi pelaa ylempänä. Hän pelasi aikanaan Shakhtar Donetskissa käminä, eli hyökkäävänä keskenttänä. Ja kun hänet Manuun hommattiin, niin paikka on koko ajan tippunut. Eka aloitettiin kämistä, sitten mentiin vähän keskentän keskelle ja nyt ollaan menty pohjaan. Ja pohjassa hän ei pärjää, ei ollenkaan. Sitten meillä ei ole muita pohjia, paitsi James Garner, joka nyt ilmeisesti on lähdössä. No en tiedä, että onko lähdössä, mutta ilmeisesti on myynnissä ja jollain alle 20 miljoonaa hinnalla. Et aivan naurettavaa toimintaa tällä hetkellä Manolta. Mä en vaan, sori, käsitä. Bruno, Christian Eriksen, Van de Beek, noi pystyy pelaamaan kaikki. Mä tykkään Brunosta, vaikka tota, siellä porukka sanoo, että hän on ollut viime ajat ihan paska. Hän on ollut, no Ronaldon tulon jälkeen, me kaikki tiedettiin, jotka jalkapalloa seuraa, että Bruno ja Ronaldo ei sovi yhteen. Se on nähty Portugalin maajoukkueessa. Silloin kun toinen on kentällä, niin toinen ottaa vaihtoa. Ei ne samaan aikaan, tämä kaksikko ei voi olla kentällä. Ja nyt sitä on vuosi katteltu ja todettu, että ei ne pysty olla samaan aikaan kentällä. Silloin Bruno jää aivan varjoon ja hän ei pysty tekemään niitä juttuja. Mä tykkään Brunon semmosista, kutsuisin niitä syöttöyrityksiksi, koska ne menee usein vastustajalle, mutta silloin tosi monesti lähtee ykkösellä syöttöön ja se tarvisi siihen semmoisen kaverin, joka kaasi oikeasti linkkaisi päässä. Nyt on Matheus Kunhaa, Moussa Dembelettä Lyonista huhuttu. Ei ne mitään sateentekijöitä ole, jos Ronaldo lähtee. Mutta jos niin sattuisi jommalkumman linkkaamaan Brudonkaan oikein hyvin, niin voisi olla aika tappava kaksikko. Christian Eriksen kaksi ekaa peliä, ei kovin kummosia, varsinkaan tämä tota, Brentford-peli, mutta minköin se vielä alku Haparoinnin piikki. Ahmad Bellisti Hannibal tosiaan myöhemmin peliaikaa niille, kun saadaan homma toimimaan. Bellististä en kyllä ole varma, että riittääkö tähän jengiin. Mutta. Hyökkäyspää Manun nettisivujen mukaan näyttää tältä. Ronttu, ei kukaan ei tiedä mitä tapahtuu Rontun kohdalla seuraavaksi. Martial vähän väläytteli
preseasonilla, mutta kuten koko preseasonin sanoin, niin preseason on aina preseason, älkää ottako sitä niin vakavasti. Marcus Rashfordilla on koko eläintarhaisen reppuselässä, se ei saa tehtyä maaliin millään. Mennään tuohon yhteen sankariin vikana. Jadon Sancho väläytteli preseasonilla, mutta kuten sanoin, preseason preseason ja näyttöjä pitää tällä kaudella tulla ihan törkeästi enemmän. En suotta istu Sancho-paita päällä täällä tekemässä videoita. Nyt pitää näyttöjä tulla. Elanga, aina kun kentältä tulee, on pirtee. Pitäisi vaan päästä pelaamaan enemmän, mutta ei kuitenkaan pysty olla semmoinen pelaaja, joka kantaisi joukkuetta. Tahitson, aivan kurapaskaa. Äkkiä pois seurasta. Jordan Dyeria ei ole hirveästi nähty, ja Garnacho tulee pelaa ajaminuutteja ja enemmän tuolla U23. Mun mielestä on sinällään koomista, että Manun hyökkäys on koko kevään ja nyt tämän kaksi ekaa peliä näyttänyt sieltä, että sinne tarvis jonkun pelaajan, joka menisi vaan omia polkujaan, omia kiskojaan pitkin, katsomatta sivulle, ottaisi sen pallon ja vetäisi kohti maalia. Meillä oli semmoinen pelaaja, tai nettisivujen mukaan on edelleen, kuin Mason Greenwood. Ja siis mun mielestä koomisin tässä on se, että Manu tarvisi just tällä hetkellä Mason Greenwoodia tuohon joukkueeseen. Ihan järkyttävän paljon. Mutta ei mennä siihen nyt sen enempää, että voiko pelaaja tulla enää Manu tai ei, mutta edelleen tällä nettisivuilla on, että jos hänen keissin saisi niin yksinkertainen ja yksiselitteinen, niin kyllä hänet täältäkin olisi poistettu, mutta siellä hän edelleen majailee. Mutta mun mielestä niin koomista sinällään Manun puolesta, että tällä hetkellä yksi asia, mitä tuo joukkue oikeasti tarvisi, niin olisi Greenwoodia tuonne hyökkäyspäähän. Koska muut siellä ei sitten tällä hetkellä mitään aikaiseksi. Mitä mä sitten tekisin tälle kokoonpanolle, jos keskentän pohja pitäisi hommata nyt ihan siis ensin. Mitä tälle kokoonpanolle nyt sitten pitäisi tehdä? Niin no kärki pitäisi hommaa, koska Ronaldosta ei tiedä mitään. Martialin nyt kaksi peliä on ollut jo poissa. Kärki sinne pitäisi hommaa, sinne on hommat puhuttu vaikka mitä kesän aikana, mutta totta mitään ei ole tapahtunut. Ja keskentän pohja. Siinä on niinku kaksi isointa asiaa, mitä tämä joukkue tarvii. Niin kauan kuin McQuarrie on haukuttu Manussa, niin mä olen sanonut, että annetaan sen ensin yrittää kunnon CDM:n kanssa, kunnon keskentän pohjan kanssa. Jos ei sen kanssa onnistu, niin sit voidaan sanoa, että McQuarrie, että hänelle ei riitä. Mutta kun hän ei ole saanut testata Manussa, pelata kunnon CDM:n kanssa. Ei ole. Englannin maajoukkuessa McQuarrie toimii. No joo, siellä pelataan kolmella topparilla yleensä. Siinä on Walker vieressä, McQuarrie ja Cody Stones. Mutta siinä yläpuolella on Declan Rice tekemässä duunia. Ja siellä se homma toimii. Ei tule juoksupalloja McQuarrielle, koska Declan Rice on estämässä niitä. Mä sanon sen, että McQuarrie on hidas kuin saapas. Mutta kun tässä on kaksikko. Fred McTominay, kenen pitää estää ne pallot sinne väleihin, että niitä ei päästä antamaan edes. Ja yleensä tämä kaksikko pelaa kahdestaan. Mä voin vielä näyttää tästä teettämäni paidat. Yleensä tämä tuho kaksikko pelaa kahdestaan ja ne ei pysty puolustussuuntaan hoitamaan yhden ihmisen hommia. Silloin siihen tarvitaan joku. Täällä olisi yksi vastaus asiaan. Mä en ymmärrä, miksi tämän kaverin ei annettu esim. Brentford-pelissä tulla puoliajalla kentälle testaamaan, näyttämään, antamaan näyttöjä. Myöskin siis myyntimielessä, jos te haluatte myydä pelaajan pois, niin antakaa näyttöjä. Mutta ei, Fred vaihdettiin McTominayin puoliajalla. No toiseen puoliajalla ei omiin tullut, mutta toisaalta se johtuu varmaan, että Brentford laittoi jalkaa pois kaasulta. Mutta kärki pitää hommata, keskentän pohja pitää hommata.
Vaikeet tulee ole, jos ei niitä hommata. Se on Manun heikko kohta ollut vuosia ja se tulee edelleen olemaan vuosia. Se, mä oon sitä mieltä, voi olla, kaikki voi olla eri mieltä, mutta mä oon sitä mieltä, että Manun puolustus saadaan näyttämään todella huonolta, koska siinä ei ole fiksua pohjapelaajaa, joka saisi siinä toimia. Mitkä on sitten mun odotukset Manulle tähän kauteen? Vielähän on siirtoikkuna tosiaan auki. Et muutoksia voi tulla kokoonpanoon. Yhtäkkiä Manulla voi olla sellainen tilanne muun muassa, että Ronaldo lähtee eikä ketään tule tilalle, jolloin meidän maalinteko on Martialin, Rashfordin ja Sanchon varassa. Viime kaudella Ronaldo teki Valioliigassa 19 maalia, Rashford taisi tehdä 4, Sancho taisi tehdä 3 vai 2, joten tää on ehkä pahin skenaario, mitä voi käydä. Ei se, että Ronaldo lähtee, vaan se, että Ronaldo lähtee ja ketään ei onnistu tuomaan siihen tilalle. Elikkä jouduttaisiin pelaamaan ilman puhdasta kärkeä. No, Martial, mutta sekään ei ole varma, mikä se kortti oikein on. Mutta kuten sanoin, niin tuossa mun valioliiga-ennakossa, valioliigassa, musta tuntuu, että Manu taistelee sijoista 6-8. Ei riitä sen ylemmäs. Toivon, että se ei ole alempana. Nyt katastrofaalinen kauden alku, seuraavana vastaan Liverpool. Hyvin mahdollista, että 3 peliä on ilman voittoja. Tosin toivotaan, että Liverpool olisi kaatumassa. Mutta se 6-8 tila, se on. Mua ei haittaa, jos Eurooppa-liigaa ei pääse, niin mua ei haittaa, että pääseekö konferenssiliigaan. Se ei kinostele. Jos konferenssiliigaan kaudella 2023-2024 lähettäisiin junnujoukkueella, niin kuin alkusarja pelaamaan ainakin, niin sit mä voisin olla sen konferenssiliigan mukana, mutta en ehkä muuten turhaa rasitusta. No mitä kautta Manu voi mennä sitten tonne Mestarien liigaan, niin on Eurooppa-liigan kautta. Ja mun mielestä sitä mä siis, jos Manun kokoinen seura on Eurooppa-liigassa, niin mun odotukset ei voi olla mitään muuta kuin Eurooppa-liigan voitto. Ei vaan voi. Viime kaudella, kun Dortmund tippu, Barcelona tippu Eurooppa-liigaan, mä olin silleen, että ei noilla joukkueilla ole muuta vaihtoehtoa kuin voittaa Eurooppa-liiga. No kumpikaan ei se tehnyt. Ei se niin yksinkertaista ole, mutta odotukset pitää olla, että Manchester Unitedin kokoinen seura voittaa Eurooppa-liigan. Ja uskonkin, että siihen panostetaan. Nyt hoidetaan syksyllä lohko kunnialla läpi mahdollisesti. Jos HJK onnistuu Silkeborgin voittamaan ja pääsemään Eurooppa-liigaan, niin mitä jos nähdään Manchester United Helsingissä? Mutta Eurooppa-liigan voitto. FA Cup, Liiga Cup, niistä odotan toisesta voittoa. Siis ihan rehellisesti. Mun mielestä en mä voi Manun kokoiselta seuraalta. Kuitenkin kokoonpano on nimekäs. Siihen on käytetty hirvittävästi rahaa. Niin pokaaleja pitää tulla. Uusi manageri, joka tietää mitä tekee, niin luotan, että hänkin osaa sitten tehdä joukkueet taikoja. Ja keväällähän noissa kapeissakin pitää olla vasta sitten kunnolla hereillä, kuhan ei hölmöillä ensimmäisissä matseissa. Ja tietysti arpa onnea tarvii kaikissa näissä kapeissa. Ilman pientä arpa onnea, niin tie voi olla tosi vaikea. Tässäpä näin niin kuin kiteytettynä. Mä en tiedä, oliko noissa mun aikaisemmissa puheissa mitään järkeä, kun mä koitin asetella niitä oikeisiin kohtiin, mutta toivottavasti saitte jotain asiasta irti. Manulta odotan tällä vuonna, hei, 2 pokaalia. Voitteko uskoa? Mutta en valioliigapokaalia. Näin. Näillä sanoilla niin hyvää viikon jatkoa ja paina seuraan nappain tälle kanavalle, niin en mä tiedä mitä sitten.